Prätkä, avoin tie, vaimo kyydissä ja 5000 kilometriä Portugalin Sangresiin. Mutta ei. Ennen lomaa Sepolla on vielä 2 erittäin tärkeää palaveria Oulussa. Jos Seppo onnistuu palavereissa, firma klousaa 2 merkittävät kaupat. Nyt on siis painettava ja kovaa. Seppo valmistautuu tapaamisiin huolella, koska asiakkaat ovat ilmaisseet selvää kiinnostusta ja yksikin kauppa olisi yritykselle hieno juttu. Sepon täytyy vain osoittaa, että heidän yrityksensä tunnistaa asiakkaan ongelman. Ja niin. Elämä voi olla myös toisin, kun asiat ratkaistaan kotimaisin voimin. Sepon yritys on siirtänyt fyysisen palvelimen suomalaiseen pilveen. Työnteko sujuu kuten ennenkin ja Easy-pilvipalvelin ratkaisussa tiedot pysyvät varmassa tallessa suomalaisessa konesalissa. Seppo voi tehdä töitään turvallisesti varmuuskopioinnin hoituessa automaattisesti joka ikinen yö ja tarvittavat tiedot pysyvät aina mukana. Seppo pääsee omiin tiedostoihin käsiksi vaikka lainakoneella, tabletilla, älytelevisiolla tai kännykällä, eli millä tahansa laitteella, jolla pääsee nettiin. Pienet vastoinkäymiset eivät estä kaupan tekemistä. Kun yrityksellä on käytössä kotimainen Easy-pilvipalvelin ratkaisu, päivittäinen tekeminen helpottuu ja arki sujuu joutuisammin alalla kuin alalla. Storage IT on kotimainen varmuuskopioinnin pitkäaikainen ammattilainen ja alan pioneereja. Yritys tarjoaa PK-yrityksille suunniteltuja, turvallisia ja helppokäyttöisiä pilvipalveluita kaikille toimialoille. Sepon yrityksen toiminta jatkuu entistäkin parempana, sillä lisäetuna yritys saa mielenrauhaa ja mahdollisuuden toimia mobiilisti vapaassa maailmassa. Easy-pilvipalvelimen avulla hoidat näppärästi akuutitkin asiat vaikka kännykällä. Ja mikä parasta, kaikki tiedostot ja ohjelmat ovat käytössäsi aina kun tarvitset. Toimivien palveluiden ansiosta voit lakata murehtimasta sivuseikoista ja keskittyä olennaiseen. Ota siis yhteyttä lähimpään jälleenmyyjääsi ja hanki teidänkin yrityksellenne Storage IT:n Easy-pilvipalvelin ja tiedostopalvelin.